autosta pois, ettei tässä siinä mielessä ihmisvahinkoja sattunut, mutta kyllä näin autoihmisillä niin tämäkin näyttää ihan tarpeeksi pahaa. Ei taida enää kovin, no kyllä sieltä jotain löytyy osia siitä. Levypyörät ja alusrata ja raattikin melkein. Sitten kun se syttyi, niin ei se uskaltanut mennä enää lähelle. Voi vittu, tähän tää nyt meni tää meidän reissu. Äkkiä se syttyi. Oliko tulee savua tuohon? Kato, en mä tiedä. Ahdin tai joku kävi kuumana siinä. Mikä turvapaikan? Vittu mulla ihan voi saatana, eikä vittu tässä vetänyt lujaa. Tässä tulee semmoinen vittu semmoinen. Hei vittu palas toi oikeesti. Ei se enää palas. No pakko pistää vitusta toi savu. Se höyryää enää. Kato tuolta pohjasta. Siellä nyt oikeesti joku palaa. Ei se vittu savua olleen, käy hakee vittu.